Tän viestin message on, että meidän tulee levy. Nyt tuleeko jotain kovaa kamaa? Nyt tulee toi aasi. Eikä mitään bahia. Ei kun nyt tulee bahia ja aasi. Ja mitä me yritämme sanoa on se, että Luxury Toys Orkesteri palaa vuonna 2026 ja julkaisee koko vuoden musiikkia, uutta musiikkia. Koko vuosi tulee. Ja 2026 herran Vuosi on uusi. Luxury Toysin albumi tulee tänne näin. Se saapuu keskuuteemme. Se saattaa olla jopa nerokas. Saattaa olla suuri teos. Albumi, jonka nimiä emme lausu ääneen, koska se on häpeällinen. Minkä tahansa yhtyeen levy voi olla silleen, että oi oi. Oi oi. Et onpa hienoa, että se on olemassa oi oi. Mutta harvojen yhtyeiden levyt aiheuttaa ui ui reaktio. Tää levy ei anna enää sulle yhtään mitään eikä mulle yhtään mitään. Ei, niin tää on mennyt jo. Kuollut. Kuollut.